Pienessä maatilalla metsän laidalla asui rotta, jolla oli poikkeuksellinen taiteellinen lahjakkuus. Hän rakasti maalaamista, musiikin tekemistä ja intohimonsa jakamista muiden kanssa. Hänen lempipaikkansa oli vanha lato, jossa hän aina löysi rauhaa ja inspiraatiota. Eräänä kesäaamuna rotta päätti järjestää taidepajat ystävilleen maatilalla. Aamiaisella hän kutsui kaikki eläimet, kanat, ankat, lehmät, possut ja hevoset. Ystävät, rotta aloitti, haluaisin kutsua teidät päivään täynnä taidetta ja luovuutta. Meillä kaikilla on jotain ainutlaatuista, jonka voimme näyttää maailmalle. Liityttehän mukaan? Eläimet katsoivat toisiaan epäröiden, mutta olivat uteliaita näkemään, mitä rotta oli valmistellut. Aamiaisen jälkeen kaikki menivät latoon, jossa heitä odottivat maalit, siveltimet, paperiarkit ja erilaiset soittimet. Ensimmäinen tehtävä oli maalaaminen. Rotta jakoi kaikille siveltimet ja maalit, rohkaisten maalaamaan sitä, mitä he näkivät tai tunsivat. Eräs kanoista, joka oli aina ollut vähän ujo, alkoi maalata värikkäitä kukkia. Lehmä päätti maalata maiseman niitystä, jossa hän laidunsi päivittäin. Possu, aluksi epävarmana, alkoi luoda abstrakteja kuvioita. Älkää pelätkö, käyttäkää mielikuvitustanne, rohkaisi rotta. Ei ole olemassa vääriä maalauksia, jokainen on omalla tavallaan ainutlaatuinen. Muutaman tunnin kuluttua lato oli täynnä värikkäitä maalauksia. Eläimet olivat yllättyneitä siitä, kuinka paljon iloa maalaaminen heille tuotti. Seuraavaksi rotta kutsui kaikki tekemään musiikkia. Ladon nurkassa oli rumpuja, tamburiineja, huilu ja jopa kitara. Ankka alkoi innostuneena soittaa rumpua ja Kukko kokeili taitojaan kitarassa. Rotta tarttui huiluun ja alkoi soittaa iloista melodiaa. Pian koko ryhmä loi kaunista, harmonista musiikkia. Upeaa, huudahti rotta. Musiikki on kieli, joka yhdistää meidät kaikki. Jokainen ääni on tärkeä ja jokainen meistä voi luoda jotain upeaa. Eläimet olivat haltioissaan. He tunsivat löytäneensä itsestään jotain uutta, jotain, mistä he eivät olleet aiemmin tietoisia. Päivän päätteeksi rotta järjesti heidän maalauksistaan näyttelyn ja pienen konsertin. Kaikki maatilan eläimet tulivat ihailemaan ystäviensä töitä ja kuuntelemaan musiikkia. Rotta, kiitos, sanoi kana. En olisi koskaan uskonut, että osaisin maalata näin. Tämä oli uskomaton kokemus. Niin, rotta, lisäsi lehmä. Olet opettanut meille, että luovuus on jotain, mitä meillä kaikilla on sisällämme. Kiitos, että näytit meille sen. Rotta hymyili. Muistakaa, rakkaat ystäväni, taide ja musiikki ovat kaikkialla ympärillämme. Tarvitsee vain avata sydämensä ja antaa itselleen luvan olla luova. Jokainen meistä voi luoda jotain kaunista. Siitä päivästä lähtien eläimet kokoontuivat usein latoon maalaamaan ja tekemään musiikkia yhdessä. Maatilasta tuli paikka, joka oli täynnä värejä, ääniä ja iloa, ja kaikki tämä kiitos pienelle rotalle, jolla oli suuri sydän ja loputon mielikuvitus.